Nonni. Noin. Sittenpä saa likat maistaa. Saatte maistaa. No niin, istu. Odota. Ole hyvä. Katsotaan mitä neidit tykkää. Saako tämä tyttöjen hyväksynnän? Ihan karmeeta tarkennella tällä. Joo, hyvä. Onko namia? Me ei yleensä märkäruokaa oikeastaan syöty ollenkaan, tai ihan tosi satunnaisesti. Mutta tää kyllä näyttäisi ainakin uppoava. Kipa söi jo. Nyt se pääsee väijymään karssia. Pääst väijymään! Kika, hei! Elä ryövää karsilta. Noniin! Hyvä! Kanaaterian tuhoamissa ei ton pitempään mennyt. Ja on se oikeastaan tuohon vähän zoomailla, eli tollanen on kyseessä tuote. Ja mä sanoisin, että tää riittää melkein koko päiväksi miullikoille. Jos kumpikin se 300 grammaa plus vähän rippautetta nappulaa sekaan. Tää on kauheeta tää tarkennus tän kanssa. Elikkä tuossa on käät vaan tutisee. Noi. Nätti ulkoasu tässä pussukassa. Jeps. Ja lisää tuotteita testataan sitten vissiin huomenissa.